Niin se Englanti meni taas voittamaan. Se oli kyllä taas vähän vaikea peli, mutta otamme vastaan. Varasta buu. Vieläkin mennä. Njum. Vaippa vihreät sitten. Pentele. Vihreiksi. Mätti. Noniin, jotain ihanaa. Niin. Rinkit lähtee. No joo, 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 hyvä. 400x jo. Lisää tulee punaisia. No joo. Nice! Okei, 800x tuohon. Naps! Super big win. No hyvä.